Moikka vaan kaikille! Tänään jatkuu kohti kuuluista Let's Play. Okei, no me ollaan jo kuuluisia. Mutta siis mä ajattelin, että mä kuvaan nyt yhden jakson. Mä kasvatan tässä meidän taaperoista niinku lapsia. Ja sit ensi video on rakennusvideo. Mä mietin, haluaisitteko te, että se video olisi niinku speed build rakennusvideo? Vai haluaisitteko te, että se olisi niinku normivideo, missä on niinku webbi niinku tälleen. Ja niinku, että mä siinä sisustaisin. Vai olisiko se parempi, että se on speed build versio? Kommentoikaa alas ja tykätkää jonkun kommentista, jos joku ehtii ennen teitä kommentoida, niin sitten mä näen vähän siitä, että kumman videon te haluatte. Ja siis mä latasin siis Petran tänne ja Petran tekemän talon, plus mä siis myös latasin galleriasta. Mä jossain videolla sanoin silleen ohimennen, että mä voisin lataa taas teidän simei tänne, niin jotkut teistä oli tehnyt simei, niin täällä nyt ainakin on joku, mä oon siis yhdistänyt näitä talouksia, niin tässä taisi olla joku tää mun mielestä, toi lemmikki oli eri niin kuin perheestä, mutta mä en nyt näe tästä kokonaan, että mitkä näiden nimet oli, mutta tässä oli tyyppejä. Sitten täällä on tyyppejä, täällä on mun mielestä parikin eri tyyppiä talouksista. Sitten meillä on täällä on tää vitsi Jeong-tyyppi, joka ei kuulu tähän, mutta täällä on jotkut, nää oli samasta, tää oli eri, tää oli eri, tää oli eri, täällä on tosi paljon tyyppejä. Ja oliks niinku, mä näen varmaan lisäksi mä muita. Mun mielestä ei ollut muita tullut, koska mä vaan silleen aika ohimennen sanoin. Mut jos haluatte, niin laittakaa galleriaan siis hashtag netteplay, niin täällä nyt oli jotain talouksia, näitä mä tänne laitoin. Mutta en ihan kaikista vanhimpia mun mielestä. Laitoinko mä nää tänne? Kun tää on esimerkiksi tehty marraskuussa, niin musta tuntuu, että tää ei ole tarkoitettu tähän videoon, mutta en ole ihan varma, mutta joo, kuitenkin laitoin noita. Ja Petra sanoi mulle, että kuvaa ensireaktiolle, kun sä käyt tuolla mun kodissa, niin käydään siis katsomassa Petran rakentama koti. Netteplay, ei, me mennään nyt tää näyttää näitä, me mennään siis meidän mennään Amelialla. Sitten mennään kotiin, missä sä oot? Siis oot sä, mitä? Kuuluisuus LPP Petrys. Oot sä siellä? Mitä? Se on Petran talossa. What? Mitä ihmettä? Mä en oo käynyt tuolla vielä yhtään. Mä laitoin talon tohon, sit mä menin Petran kanssa toisen tonttiin. Mä tein rahakoodit, mä muutin sen, niin mä en oo ollenkaan vielä käynyt täällä. Onko se oikeasti täällä vai onko se jossain toisessa paikkaa? Mitä se on täällä? Nyt älä katso. Okei, mut siis wow. Siis jos niinku Petra oikeesti asuisi mun naapurissa, niin hei, siis mä olisin niillä koko ajan. Mut oh my god, sä sait tästä ihan sikakivan näköisen. Siis oh my god. Täällä on uimaallas. Sitten sun koripallojuttu. Katsotaan. Kuka? Oliks toi joku mies? What? Joku mies. Oliks toi joku mies? Ei, se on Petra. Mä vaan katsoin sen jalkoi silleen. Mut siis joo, mun simihän ei niinku... Miks tää on... Miks niinku... Tää oli kylpylässä. Siis tää oli kylpylässä ja nyt tää on täällä. Vale asu päällä, kylpytakki päällä. Niinku... Sä et oo ees niinku kysynyt. Sä niinku... Riisu vale asu. Voit sä niinku laittaa Siis nyt te Petra tulee tänne. Voit sä niinku... Asut... Apua, meinasin laittaa ole alasti. Asut, vaihda asua. Laitaan toi asu päälle. Nyt katsotaan Petran taloa siis, miten tää on kui siisti, sä oot tehnyt tänne erikseen. Oi, tää on vähän niinku kylpylämäinen. Tai silleen, että täällä on niinku erikseen, tässä on niinku baaritiski, sit täällä on niinku tällaisia. Laitaan nää seinät näkyviin. Ihan sairaan kivasti sait nää valojutut tähän tehtyä. Sit tässä on jotain mattoi. Oi vitsi, tää on ihan sikakivan näköinen. Petra, sun pitää tehdä Sims-videoita oikeesti. Jotain sisustusjuttuja tai jotain. Sit mennään tänne, niin täällä on siis tämmönen joku tila, missä on lavuaari. Oliko tässä lavuaarei? Lavuaaritila. Tää on ihan sairaan kaunin näköinen. Sitten tästä mennään, niin täällä on suihkutilat, kaksi suihkua, sitten täällä on sauna. Oi vitsi. Okei, sitten kun mennään te sun taloon sisään täältä. Oh my god, sulla on täällä kunnon tämmöset. Ei hitsi. Siis täällä löytyy niinku, siis Petras tulee julkis, siis todellakin siitä tulee julkis tässä pelissä. Täällä on pianojuttu, täällä on toi, täällä on akvaario. Ostetaan Petralle kaloja, ostetaan sille eksoottinen. Meillä on rahaa, niin me ostetaan Petralle pari kaloa sinne. Täällä löytyy nää musajutut. Siis täällä on niinku kamerat, sit täällä on nää apupöydät. Sit täällä oli tämmönen, missä voi harjoitella laulamista ja soittaa kitaraa. Oh my god, Petra! Mitä sä oot tehnyt näin hienon tästä? Siis mä voisin pölliä tän studioon. Ihan sikahieno. Täällä on kopteri, siellä on akku täynnä. Sitten täällä on kaksi ovea. Mun tyyppi pissas housuun näköjään kai.
Se nukahtaa. Täällä on makkari. Oi vitsi. Oh, no niin, sä meet kylpy. Sä et edes Sofia sanonut Petralle moi ja sä vaan tuut. Oo, hei niitä oli siitä varmaan, siis oli tullut päivitys, ja oli tullut uusia tämmösiä jotain tauluja ja koristeita tämmösiä. Ihan sairaan hieno makkari. Sitten kun täältä mennään tänne toiseen oveen, niin tullaan tänne vessaan. Apua, missä sä nyt oot? Eiku, tässä on erikseen siis tämmönen. Voin täällä on jätkä. Jätkä kissa. Se tuli kattoo, että mitä toi tekee täällä mun ammeessa. Ihan sikahieno talo, mitä ihmettää. Osaispa itekin, täällä on kunnon kissameininkiä, noit kissajuttuja seinällä. Sitten täällä on erikseen, tossa oli toi. Okei. Okay. Niin, täällä on vielä yläkertakin. Okei. Tullaan yläkertaa. Mistä toi tulee? Täällä on radio päällä. Radio päällä. Täällä on tämmönen oleskelutila, olkkari. Voi vitsi, tää on niin kaunis. Kattokaa näitä maisemia täältä partsilt. Siis mä muutin Petra just tämmöseen siistiin paikkaan. Oho, siinä on Petra. Oi vitsi, tässä on keittiö. Tälle ei ole ruokaa, mä täytän jätkän ruokakipot. Täällä on tällainen keittiö. Siis ihan sikakivan näköinen. Petra tanssii täällä. Hei, nyt tullaan sanoa Petralle moi. Iloinen esittely. Onks Petra mun fani? Okei. Iloinen esittely. Hei Petra, vois mä jäädä asua tänne, kun sä oot niinku... Mä nyt ruokin sun lemmikkiä täällä. Voisin jäädä tänne asuu. Tässä on Petran tyyppi. Haloo Amelie, mitä sä teet? Petra jammailee ja meikä vetää sikeitä. Oh my god. Voit sä sanoa Petralle moi? Sä oot ihan sika väsynyt, mä tiedän, mut siis sano Petralle moi. Oliks meillä siis joku keikka juttu tiedossa? Meillä oli säveliä kaupungissa tiistaina. Mä haluan käydä tässä jaksossa, mä haluan käydä tuolla. Me saadaan siitä ihan sikarahaa. Mä nyt yritän olla tuhla, meillä on 19 tonnia meidän kämpän remontoimiseen, joten se on ihan sairaasti. Ja nyt jätkä tulee tuolta, mun on pakko siis silittää sitäkin. Ystävällinen, okei, näköjään siis. Minne? Iloinen esittely. Okei, no me tutustutaan ihan ensin jätkään, joka juoksee meitä karkuun. Haloo jätkä, paikka. Sä et pääse karkuun mua täältä vessasta. Moi kissa, onks täällä muuten jätkälle hiekkaluotaa? Onko Petra laittanut hiekkaluotaa vai onks täällä hiekkaluotaa muuten? Mä en ihan varma. Petra, sun lemmikillä jo vessalota on. Oli Petra laittanut vessalota. No niin, hei, nyt vaan täällä. Moi, mitä kuuluu? Näytä sille valokuvia. Älä nukahda nytte. Katso valokuvia. Tutustutaan Petran simiin. Hei, katsotaan, mä en yhtään tiedä, mitkä niinku sulla on noin. Moi. Kissan ystävä, ylläri. Voinko mä uudestaan? Itolle brändistä. Hei, Petra, osta mun tekeviä vaatteita. Kehu kotia. Hei, kehutaan sen kotiin ja sit lähdetään kotiin. Kehutaan sen kotiin ja lähdetään kotiin, koska musta tuntuu, että se ei arvosta sitä, jos mä nukun täällä sängyssä. Joten kehutaan sen kotiin ja sit me lähdetään täältä. Mutta ihan sikahieno talo, Petra, oikeesti. Okei, okay. Ja jos te haluatte laittaa tämän Petran tekemän talon, niin tää löytyy galleriasta nimellä Petryys, eli 3 Y:tä. Petryys. Mut hei, nyt täällä soi musiikki, sä näköjään jäi tänne näin. Mut siis joo, viime jaksossa, kun me oltiin siellä keikalla, apua mikä laki, niin mulla tuli niitä riskijuttuja, että ei onnistunut niissä, niin no okei, katsotaan nyt, kun sä vet nukkuu, niin koska mä en tehnyt kunnolla näitä juttuja, joten pääset sä tonne nukkuu. Katsotaan, kun Petra tulee huutaa meille. Katsotaan, kauan menee, että Petra tulee huutaa. Tai sit se ei tuu huutaa. Katsotaan, jos me voitais nukkua täällä. Mut siis niin, mun täytyy harjoitella noit juttuja ennen kuin me lähdetään. Ja nyt kun mä menen kotiin, niin mä ikäännytän meidän taaperot, mut sit mä teen silleen, että mä en laita niille mitään muuta kuin normisängyt, ja sit ensi jaksossa, mikä on sisustusvideo, niin siinä me sit niinku sisustetaan niiden lastenhuoneet ja tälleen, että ei nyt sit aleta muuttaa hirveästi mitään muuta. Mutta mä en ollenkaan kattonut muuten, miltä tää näyttää täältä takaa. Sitä taitaa olla etuovi. Ihan sikakiva. Tuolta tullaan niinku sisään ja sit tuolla on tällainen. Tää on kunnon palatsi. Tästä tulee ihan meille joku ulkomaa. Linnut laulaa ja oi vitsi. Petra ei siis kirjaimellisesti ole tullut huutaa mulle. Nyt se tulee. Ei. Petra tulee pesee kädet. Petralla on mun tapainen asu. Mä en tiedä, sä oot varmaan laittanut sieltä ton. Toi on ihana asu. Eikö se oikeasti? Petra ei tullut huutaa mulle. Wow, Petra! Ne meni vaan katsoa telkkariin. No joo, mun koti, Petran koti. Mä en muuten tiedä, mä en oo käyttänyt tätä tämmöstä juttua koskaan.
Mä haluan maalaa tuolla. Mä en oo käyttänyt tota koskaan. Nyt Jere soittaa mulle. Jere ilmeisesti näköjään pääsi niin kuin töistä, mutta minähän kuule kuvaan tätä Let's Play-jaksoa teille. Nytten me mennään ylös. Me testataan tätä Petran tota... Siis Petra oikeastaan antoi meidän nukkuu. Testataan tätä jotain tablettijuttua. Siis täällä pystyy kai maalaa jotain tauluita tai jotain. Aa. Siistii. Petralla on täällä tämmöinen. Olet erittäin hyvä niinku maalaamaan. Mitä teet sä tai tyyppiä kukaan ratsastaa jollain koiralla? Hei, minun pitäisi päästä. Joo, ei tulla. Mä haluan nähdä, kun toi on valmis. Mä haluan nähdä, millaisen sä teet tosta. Aha, minne sä meet? Meet sä näyttää sitä Petralla. Sä meet juttele Petran kanssa. Juttele Simin Petra kanssa, okei. Okay. Moi Petra. Nukkekoti. Okei, okay. Mistä sä oikein puhut? Oot sä nyt... Amelia on etääntymässä parrasvaloista. Ei. Okei, eli se piirretty jotain koiraa, missä on tyyppi. Okei, mutta hei, nyt me mennään kotiin, koska me mennään kasvattaa meidän taaperot. Sitten mä yritän pikakelaa silleen, päästäis sinne niin kuin keikalle ainakin tässä jaksossa. Mä en nyt tiedä, että minkä pitoinen tää video tulee olemaan, koska niin kuin Jere on tulossa kotiin. Mutta siis hetkonen. Siis mä nyt voin niin kuin mene kenen kanssa? No yksin, kotiin. Ok, peli. Nyt olemme kotona, niin kuin näkyy, niin olemme remontin tarpeessa, koska heti kun me tullaan kotiin, niin jotenkin alemmuuskompleksi, no ei, mutta siis Petran toi oli ihan sairaan hieno. Ja nyt hei, meidän hamsterin ja siilin nimi, eli mä otin nyt kuvan, mä en ole ihan varma, mä toivon, että nämä olisi niin kuin nämä eniten tykätyimmät, mutta okei, no ensinnäkin Laura Salminen kilpailee Moon Glitterin kanssa, eli Laura on siis mun sponsori itse asiassa, mutta Laura oli laittanut Piikkiksen nimeksi Jere ja Hamsun nimeksi Janette. Tuossa oli 136 tykkäystä, mutta Moon Glitterin viestissä Siilin nimeksi Blacki ja Hamsterin nimeksi Pinki on 140 tykkäystä. Eli nyt kyllä niin kun, hän voitti, joten vaihdan nimeä. Eli Hamsun nimeksi tuli siis Pinky. Oliko se just tolleen Pinky? Kiitos Moon Glitter sulle, kun laitoit tuon viestin. Nyt me saadaan näille uudet nimet Piikkis ja sitten tää oli Blacki. Oliko se tolleen? Läki, joo. No niin, nyt hei, näillä on uudet nimet. Ja nyt me ikäännytetään meidän taaperot. Mä voisin ehkä siis niinku ihan tehdä näille kakun. Leivo kokkaassa, taisi olla kokkaa valikossa. Eli tullaan tekemään vaikka täytekakku. Ja sit ikäännytetään nää. Täällä on niinku ruokaa ja kaikkea. Nyt me saatiin tosta 2000 jotain. Okei, meidän brändi ei enää muuten tuota yhtään mitään. Eli musta tuntuu siltä, että meidän pitää päivittää meidän brändi. Eli tullaan tänne. Sitten lifestyle-brändi päivitä, koska toi ei, niinku enää, toi ei enää tienaa yhtään mitään. Okei, okay, hei, teepä nyt teepä ne jutut. Teillä on vähän huonot tarpeet. No ei hirveän vähän se. Okei, sä haluat vaan hupia. Voit sä niinku leikkiä muuten tonkaan paijaa? Saat sä tosta varmaan hupia. Varo, ettei kissa mene sinne uuniin. No niin, paijataan sitten Adelin ja Stellan ystäviä. Sit sä voisit vaikka halaa ja höpöttää, sä saat sieltä kissalta huomioon. Okei, nyt toivotaan, ettei kukaan ota tosta kakusta palaa, koska mennään nyt yläkertaan. Ketä tuolla on? Tuolla on jotain tyyppejä. Mennään yläkertaan, okei, esiteinit. Nyt kun oli vaatteet, niin voitais laittaa asusteet, eli silmälasit, käsilaukut, korut, jne. Eli laitetaan tolleen. Eli toi maksaa nyt 300. Okei, okay, no se nyt vaihtui toi nimi voi nyt olla tommonen. Toi taitaa olla syömässä tätä kakkuu, vai? Joo, ei. Ei, sä et ota sitä kakkuu. Mä ihmettelin, kun mä voin laittaa sen synttärikynttilöitä. Kakku on nyt kuule täällä. Sä et sitä ota. Noni, miksi mä en voi... Kakun pitää olla pöydän tai työtason keskellä. Sä et niinku voi olla siinä, vaan sun pitää niinku olla keskellä. Ok. Me laitetaan nyt tää tänne meidän ruokapöytään. Se on tossa, se on nyt keskellä. Onko se niinku tarpeeksi keskellä? Sitten tullaan laittaa synttärikynttilät tänne. Throne, oot sä kotona? Oot. Sä voisit ottaa vaikka hänet syliisi. Eli nosta syliin. Sitten sä voisit tulla tänne. Lisää vaihtoehtoja, auta puhaltamaan kynttilät, Alexa. Eli nyt Throne, sä haet sun toisen lapsen syliin, sä haet ton. Ja meidän kissa näköjään syö tuolla jotain, mutta antaa syödä. Kiitos Pinky, mitä? Kiitos Pinky, kiitos Pinko, Pyhän Pernan sairaala lähettää kunnianosoituksen. Nostamme sinulle maljan. Mitä?
mitä sä oot oikein tehnyt? Onks toi meidän hamsterin niin joku hitsin lääkäri tai jotain? Mitä? Okei, nytten hän puhaltaa siinä noi meidän kynttilät. Nyt se kasvaa. Sitten me tehdään tälleen, että lisää synttärikynttilät. Katsotaan, kun Alexa, oliko toi Alexa, toinen oli. Mutta okei, Alexa ikääntyi, sosiaalisuus, pälä. Okei, katsotaan, mikäs me voitais ottaa. No vois varmaan ottaa vaikka luovuuden. Ja sit oottakas, kun tää, tää ei hirveästi vaikuta. Eiku, laitetaan sosiaalisuus, koska tästähän siis tuli se niinku, sosiaalinen tyyppi, ja tää haluaa olla niinku, julkisen YMS. Niin otetaan itse varma. Joo, toi on hyvä. Oi, nyt sit tuli toi. Nyt otetaan drone voice, niinku ikäännyttää ton toisen. Eli auto puhaltaa kynttilät Adeline, koska Adeline on nyt ainoa taapero täällä. Hän lähti heti kävelemään. Hei, nyt meillä tuli tuolla. Alexa on aloittanut matkansa tähtiin. Hän on ansainnut ihka ensimmäisen julkisuuspisteensä, joka on hänen ikeomansa. Julkisuuspisteellä voi nostaa. Voinko mä niinku tälle, toi nyt tuolla leikkimässä silleen, come on. Eli jos tässä on niinku, onko näille lapsille eri juttui? Kun näille lapsille on samat. Merkkihenkilö. Hei, voitais ottaa tää. Koska niinku, Alexa haluaa olla tommonen, joka niinku, oliks meillä muilla noita? Eikö se ole just tää sama urajuttu? No ei se haittaa. Meillä on nyt toi. Tää syötään leipää. Voiko sä niinku hakea sen oikeesti? Auta puhaltamaan kynttilät Adeliin. Pieni eläin, iso seikkailu. Pläki toi sinulle postikortin. Okei, minne? Tuossa tulee varmaan talouden tavaraluettelo. Hei, haloo, voitteko te hakea sen lapsen tänne? No niin, sieltä tulee seuraava. Sitten mennään Simin luonteen ja vähän muokataan noiden asuja ja silleen. Pitää laittaa näille ne sängyt ainakin. No niin. No niin, sinä Adeline kasvat nytten. Katsotaan. Oi, sille tuli ihanat hiukset. Okei, eli koska tää sitten, me voitais tälle laittaa vaikka luovuus, että ois vaan luova. Ja sit laitetaan vois laittaa siis, että on nyt jo vähän synkistelijä. Synkistelijä tyyppi. Ja nyt mennään muokkaa teitä pikkasen. Laitetaan teille vähän jotain erilaista asua. Mä ajattelin, että me voitais nyt jo vähän laittaa tälle toiselle tummempaa. Ja toinen voisi olla semmonen, minä olen prinsessa ja silleen. Eli Adeline. Aloitetaan Adelineista. Mä mietin, että mä ehkä, katsotaan, täällä on siis jotain. Katsotaan, mitä hiustyylejä me laitetaan. Siis täällä on tosi paljon näitä hiustyylejä periaatteessa. Täällä on nyt tummat. Okei, nyt täällä tuli kans toi, että on todesta otettava tulokas. Mietin, millaiset hiukset vois laittaa täällä. Voisin laittaa, laitetaan Adelinelle tämmöset. Noin tullut kimppaa, mikä kimppapuuhaa lisäristä. Sitten laitetaan, millaiset niinku, mietin, kun täällä on nyt näitä. Näissä ei hirveästi, eli pitää nyt laittaa joku paita. Mutta, no tässä on ainakin musta toppi. Tuosta on tullut tommonen ja tommonen. Musta tuntuu, että tää on niinku parhain tässä tällä hetkellä. Tässä ei nyt hirveästi oo. Niinku tuo uniasu. Mä vaan mietinkin, että miten on näin vähän vaatteita. Ja tommosia outoja. Eli periaatteessa täällä olisi esim. Tämmönen. Mut mä en tiedä, että haluuks se välttämättä silleen, että se käyttäis mekkoja. Mut ehkä vois tehdä silleen kuitenkin, että laittaa kaksosille samat. Eli laittaa niinku tälleen vielä silleen, kun nää on niinku nuoria, niin näillä on samanlaiset asut. Laitetaan nyt vaikka tollaset. Ja sit laitetaan kengät kohti kuuluisuutta. No tommoset niittikengät vaikka. Ja nyt hei, täytyy sun hiustyyli taas lähti pois. Eli mitkäs ne oli? Ne oli nämä. Mä en kyllä tiedä, että tälle ei kyllä soi nää hiukset hirveästi, joten ehkä vämpyyri. Okei, laitetaan nää vämpyyrihiukset. Jotkut muuten sanoo, että tästä voisi tulla vämpyyri, niin haluaisitteko te, että tästä olisi vämpyyri? Se voisi olla ihan kiva, että tästä olisi vämpyyri. Sitten täällä oli muuten, onks nää uudet korut? No laitetaan tolle tollaset, näitä ei kyllä kunnolla näy. Ja sit, no totakaan ei näytä, ei tarvi laittaa tummosta. No noin, ja sitten meidän juhla-asu. Mä en tiedä, tuleeko nää viettää mitään juhlia ollenkaan. Nyt vois laittaa kohti kuuluisuutta, on tullut tällainen, toi on kivan näköinen. Laitetaan nyt vaikka tälleen, tai siis vanhemmuuskengät, no niitä ei nyt näy, tuot laitetaan keltaiset. Sit laitetaan meidän urheiluasu, eli tosta oli itse asiassa tullut joku tällainen, niin vois laittaa vaan tämmösen. Sulla on nyt joku hattu päässä. Noin. Veikkaan, että nää ei nyt hirveästi urheille, joten laitetaan vaan nyt joku ihan perus tällainen. Sitten meidän uniasu, niin uniasu sulla voi kyllä olla joku tällainen. Sulla voisi olla vaikka tällainen kaapu.
Sitten otan kengät pois. Vanhemmat on päättänyt näiden uniasut. Sitten uimapuku. Täällä oli vuoden ajoista tullut esiin tällainen. Niin voisi laittaa ton. Sitten on kuuman ilman asu. Tämä on ärsyttävää, kun nämä pitää kaikki laittaa erikseen. Mutta siis jos mä haluaisin tähän tyyliin saman, mikä niillä oli. Mutta kuuma ilma, niin siinä oli kyllä semmoinen neulejuttu. Niin se on varmaan vähän liian. Se olisi tollanen. Ehkä tähän voisi kuitenkin laittaa sille jonkun paidan ja housut erikseen. Tämmönen musta pitsipaita. Ja sit jos laittais tota... Mistä nää on nyt tullut tommosesta? Vois laittaa tälle tälleen. Mä en tiedä miltä toi näyttää, mutta toi on ihan ok näköinen. Sit laittaa tyyliin... No, tommoset jotkut lenkkarit. Sitten tarvitaan meidän kylmäilma-asu. Nyt on kai tulossa kesä, niin näin luultavasti tätä tuu hirveästi käyttää. Mutta laitetaan nyt joku tollanen. Sit laitetaan tähän tota... Noi mustat kengät. Okei, Adelin on valmis. Eli Adelin näyttää siis tältä arkisin luultavasti. Vai olisiko tässä jotain muuta parempaa mekkoa, mitä sit laitettais näille? Mä en tiedä. No ehkä tää on ihan hyvä, eli tässä on nyt tämän luukki, ja täällä itse asiassa voisi laittaa rannekorui. Laitaan sulle vaikka tota, no laitaan vaan tämmönen musta juttu tohon. Voisi laittaa kuitenkin linkin sit tähän, okei. Sitten siirrytään meidän Alexaan, ja Alexalla on muuten punaiset tai tommoset oranssihtavat kulmakarvat. Okei, sitten, eli koetaan päättää, itse asiassa mä ajattelen, että nämä hiukset voisi olla kivat tälle esimerkiksi. Noin kivan näköiset, ne sopii tälle. Sitten laitetaan sulle kans jotain koruja. Uniasu. Aina mulla on päällä uniasu. Miksi tässä on aina automaattisesti toi uniasu? Mä en tiedä. Laitetaan tolleen. Eli täällä oli tää, niin periaatteessa tähän voisi laittaa tämmösen sinertävän tai pinkin. Ehkä tää sinertävä sopii, koska täällä tota, noi hiusten noi kukatkin on sinertävät. Sit laitetaan tota, millaiset kengät sulle voisi laittaa. Täällä ei periaatteessa ole pakko olla samanlaisia kenkiä. Tossa on jotain kultasta. Valkokultaiset. Itse asiassa no joo, noi sopii tohon tota, ton mekon kaa, kun siinä on tommoset keltaista. Eli laitetaan noi. Sitten meidän juhla-asu, eli tota, täältä. Mikä se lyhyellä oli juhla-asuna? Sillä taisi olla tää, niin laitetaan tällä vaikka valkoinen versio tästä. Sitten laitetaan noin siniset kengät, niin ne sopii tolleen. Urheilu-asu, laitetaan sullekin vaan tota, vaikka tää. No toi voi olla tolleen. Sitten uni-asu, missä sinä nukut, niin laitetaan sullekin tämmönen. Otetaan noi pois. Tässä, tota, olisiko tässä tota... No ehkä tää vaaleankeltainen sopii tälle tyypille. Sitten on meidän bileasu. Me voitais laittaa vaikka vaan tällainen. Mä en tiedä tuleeks nää hirveesti bileasua käyttää, mutta siinä on bileasu. Ja siihen vaikka tommoset keltaiset kengät. En tiedä miltä näyttää. Sitten on meidän kuuman ilman asu. Täällä on itseasiassa kiva mekko. Mun mielestä mä käytin tota jollain tyypillä joskus. Mutta... Pyykkipäiväkamaasta voisi itse asiassa käyttää tätä. Tää on kivan näköinen. Ei nyt hirveen niinku julkikselta näytä, mutta toi on ihan kiva. Ja sit laitetaan vaikka tommoset sandaalikengät. Ja tohon voisi kans laittaa jonkun korun. Eli laitetaan sulle vaikka tollanen sinertävä koru. Sitten meidän tämä. Eli me voitais laittaa sulle tää sama, mutta vaikka sininen versio. Toi on ihan kiva. Tosta noi kengät, niin olisiko tästä jotain niinku perus... No okei. Okay. Joo, tää on hyvä, okei. Sitten tähän voisi vielä laittaa sen saman rannekorun, eli ton sinisen. Okei, tässä on Alexa, ja tässä on Amelie. Ja tässä on Adelin siis, joo, joka tehtiin äsken. Okei, nyt meillä on lapset kasvanut, ja nyt me ollaan kuvattu sen verran, että tähän loppuun tulee nyt se meidän keikkajuttu. Eli mä nyt yritän taas pikakelaan, mä nyt laitan Amelien tekemään noi tota... jutut, koska viimeksi se riskialti, siis ne työtehtävät tai ne, mä laitan nyt Amelia tekee ne. Itse asiassa laitetaan ihan ensin näille sängyt, koska muuten nää tota ei nuku yhtään. Eli tota, tossa on meidän kissa sopivasti edessä. Vanhemmuudesta oli tullut kivat sängyt, mä voisin laittaa näitä tänne. Oi ei, nyt se meidän kissa on siellä. Sinne meni kissa. Laitetaan tälle vaikka tällainen samanlainen vaan. No joo, ei sillä ole mitään väliä, että minkä näköiset noi sängyt nyt on, koska noi kuitenkin vaihtuu tossa sitten. Mut nytten Amelia alkaa tekemään näitä työjuttuja, eli leikkisyyttä ja karismaa ja romanttisia kohtauksia. Eli periaatteessa kun sä oot tässä... Hei, kuulin, että sinä Petra olette ystävystyneet. Hän on siisti tyyppi. Björn Jessergen sanoi, että Petra on hyvä tyyppi. Okei, mut hei, nyt pikakelaan siihen, että päästään sinne keikalle, että ehditään se vielä tässä tehdä.
Ja mä yritän nyt saada nämä jutut tehtyä. Okei, Tron lähtee töihin. Itse asiassa mä meinasin unohtaa, eli Tähtisimmu palkintogaala PP Studio. Eli me mennään tänne tänään. Mä en tiedä, tuleeko tuossa joku ilmoitus, mutta se siis alkaa ihan kohta. Mä en tiedä, että pitääkö mun niinku matkustaa. Siis voiko mun matkustaa sinne? Mä tuleeko siitä joku ilmoitus? Katsotaan. PP Studio, hei! Joo, okei, me mennään nyt tänne, koska täällä on ilmeisesti joku juttu. Mä voitais ottaa Tronki itse asiassa meidän mukaan tänne. Taitaa itse asiassa ollakin silleen, että me nyt tullaan Troninkaa tänne. Täällä alkaa se gaala nyt, joten musta tuntuu, että se onkin sit seuraava jakso, tai no seuraava jakso on sisustusvideo, ja sen jälkeen mennään keikalle, kun tästä voi ilmeisesti voittaa jotain. Mä en tiedä, onko se gaala alkaako se, onko se niinku täällä, onko mä niinku oikeassa paikassa. Mä en ole ihan sata varma, mutta tossa luki siis, että se on PB Studio. Katsotaan, onko tää niinku PP Studio. PP Studio, okei, me ollaan oikeassa paikassa, okei, cool. Meidän tyyppi nyt voi vähän huonosti. Eli mennään vessaan. Tää on nyt vähän väsynyt, mutta ei voi mitään. En tuu sunkaan treffeille. Sitten Throne. Sä voisit, alkaakohan se jossain tässä? Mä en tiedä, juontaako sitä joku vai niinku, mitä tässä oikein tapahtuu. Ei mitään hajuu. Mutta okei, katsotaan voitetaanko palkintoa. Meillä on nyt hyvä silleen, että jos siitä voittaa jotain rahaa. Levittäkää punainen matto, nyt on Tähtisimmun palkintokaalan aika. Oh my god. Niin tää on se punainen matto. Miks tää peli lagaa yhtäkkiä sikon? Siis just kun on palkintokaala, niin sitten tää peli vähän lagittaa, mut mä en tiedä. Mutta tää on joku fani, joka yrittää tulla tänne. Vitsi, kuin siistii. Palkintokaala. Vai onks tää nyt vaan silleen, että me vaan nyt ollaan täällä ja sit se niinku vaan loppuu silleen, että joku voittaa vai niinku onkohan tässä jotenkin erikoisesti näitä? Mä en tiedä. Vai pitääks meidän mennä seisottuun punaiselle matolle? Siellä on tappelut, kun joku haluaa tänne sisälle. Nonni. Hei, nyt tää laki lähti, kun mä tallensin tän. Nyt tullaan tähän seisoo. Tuleeks nää nyt istua tänne? Hei. Onks toi nyt... Onks tää joku tyyppi? Hovimestari. Pitääköhän tää tätä gaalaa? Mä en tiedä, mutta tullaan istuu. Kaikki kattoo täällä. Katsotaan mitä tää niinku... Tää vaan nyt puhuu tässä. Pystyks mä niinku... Mä en tiedä. Me nyt ollaan vaan täällä. No, katsotaan mitä tapahtuu ja kauan tää kestää. Lukiks siinä jotain aikaa muuten? 23.00, okei. Okay. No, me ollaan nyt täällä. Hei, täällä on joku tollanen. Nää vaan taputtaa täällä. Joskus voittaa, joskus häviää. Nyt Kabir Svinras. Aa, okei. Okay. Kuka voitti? Me ei voitettu. Itse, onko se tää? Aa, pikkujulkis. Mitä? Mä luulen, että me oltais voitu voittaa jotain, mutta ei sit niinku voitettu. Toi voitti tollasen. Ei hitsi, olisi ollut siistiä voittaa. Niinku pikkujulkis. Täällä on globaalit julkikset ja niinku... Joo, onnea sit sulle. Olisiko täällä jotain muita palkintoja? Voi vaan yksi. Niinku... Aleks sanottiin, että okei, kiva tietää. Kuinka kauan sä vielä puhut? Okei, toi nyt voitti, niin loppuuks tää nytte? Sä meet tänne, kun sä vaan katselet. Okei, eli Tähtisin mukaan oli sit ilmeisesti tossa vai? Toi niinku voitti toi Gabir-tyyppi. Ehkä. Vai nyt se tulee puhua vielä lisää. Mä en tiedä, että onks tässä vielä jotain. Vai mitä tää höpöttää. Vitsi, kun mä luulen, että olisi ollut niin kiva voittaa Tähtisin mua. Hei, tänne tuli tää Judith, jonka kotiin me pöllittiin. Hei, jutellaan sille. Moi Judith. Ihastuttava esittely. Mä en tiedä, mitä toi tarkoittaa. Tuolla on mun asu päällä. Okei, piikkipatsaama Aalto voitti Tähtisimmun palkinnon. Okei, yleisö aivan kyynelehti. Kuka toi jo? Piikkipatsaama Aalto. Piikkipatsaama. Ah, tää. Miten te pikkujulkikset voitatte? Ai, mä tein nyt joku ihastuttavan esittelyn. Ei hitsi, siitä tuli flirttipalkki. Ups. Keus sydämellisesti. Meidän maine ei tippunut, se on kasvanut meidän maine. Oi vitsi. Voinko mä yrittää olla tälle silleen, että hehe, voisinko mä vähän niinku voittaa jotain? Ei me ilmeisesti nyt voitettu mitään, vaikka me tultiin tänne Throninkinkaan, mutta niinku, ei voitettu. Poseeraa kuvissa, saa fanit pyörtymään. Katsotaan mitä tää tekee. Jaha, palkintokaala keskeytynyt sitten vai?
Oh my god! Drone! Oh my god! Siis drone just niinku yllisteleviä naisia täällä näin. Warning. Drone sai just kaikki pyörtymään. Oh my god, tää näyttää niin tyhmältä. Voi drone. Minkäs teit? Okei, eli nyt tää siis ilmeisesti loppu tää palkintogaala tai jotain. Tai siis se loppuu 20... Nyt se meni jatkaa tota. Drone. Oikeesti sä laitat just tuon pyörtyy. Nyt jos et sä voita, niin niinku soo. Nää voi niin huonosti. Jotkut antaa vain 50%, mutta Octavia muun antoi, joka voi 110. Ei, mitä Octavia voitti? Onks se täällä? Onks toi Octavia? Mitä se näyttää tulta? Oh my god, se on muuttanut sen tyyliin. Se on sikavihainen. Sitten joku Riako voitti jotain. Nyt nää vaan on täällä. Mä nyt pikakelaan, kun Jere siis tuli just kotiin, niin mä lopetan tämän videon tähän. Mutta me ei kyllä voitettu tässä niinku mitään. Okei, se loppui tähän. Noniin, joo. No me voidaan tulla tänne ensi kerralla, niin ehkä me sit voidaan jotain. Mutta joo, mä toivon, että tykkäsitte tästä videosta. Ja me nähdään ensi videossa, joka on kyllä... itseasiassa mä en tiedä mikä video, mutta ensi Sims-video. Tässä Let's Plays me rakennetaan se meidän koti tai sisustetaan. Ja silleen, mutta me nähdään ensi videossa. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Moi moi!